hyökätään heti toisen episodin kimppuun ja omaan. Te näette vähän muutoksia viime kerrasta. Mä ajattelin pistää vähän paikkaa uusiksi. Meikäläisen Buketella, heitä muuten Buketti piiloon. Niin Buketella sai vähän tälleen aikaiseksi kauniin visuaalisen ulkonäön. Kuka siellä toisella puolella, kuka siellä toisella puolella. Ja keskellä on tällaiset söpöt niinku kasvit, jotka pystyy kasvamaan täällä niinku. Rauhanomaiset kasvit tykkäävät kasvaa. Ja mitä tän episodin ideana on mulle hajukaan? Mä ajattelin, että mä voisin vähän kaivella, ainakin nukutaan tässä aluksi. Jos mä saisin vähän, kun mä viimeksi vähän seikkailen. Joo, mä seikkailen. Mun piti rekordata se episodi, mutta jostain syystä mulla oli mikki muutolla silleen niinku complete facepalm. Niin, löysin täällä. Tulkaa tänne, katsokaa. Siellä on skeletonimiehiä. En luota heihin. Joten mä ajattelin, että jos mä voisin jotenkin niinku niitten kanssa vähän niinku soluttautua, flänkä tänne selästä päin ja tappaa armottomasti. Se on mun sotasuunnitelma. Ja sit jos mä saisin vähän bone mealia tai luita niiltä, niin sit mä saisin bone mealia ja siitä sitten saisin leipää vaikka lisää. Tai jotain, en mä tiedä. Tehän ensiksi me tarvitaan kokonaan uudet työkalut. Heitä nyt nämä tähän, joo. Kaikki muu pois. Mä en tarvi mitään muuta. Kyllä. No siinäkin meet pois. Ja sit me tarvitaan tästä näin. Uusi pikakse. Done. Uudet tortsit. Done. Uusi miekka. Done. Uusi lapio. Done. Okei. Okay. Tarviiks mitään muuta? Lapio, miekka. Joo. Ja sit mulla on vähän rakennusmateriaaleja tarvittaessa. Voisin muuttaa oikeastaan ton katon lasiseksi sitten, kun mulla on furnasen. Mulla on ihan furnasen tässä samalla. Tälleen näin. Ja nyt on furnas. What the f... Ei. Vaan. Furna se menee. Tähän. Näin. Elikkä nyt on furna se. Ja nyt pitää vaan toivoa parasta, että me päästään tonne alas ilman mitään suurimpia vahinkoja. Nimittäin sitkä... Mua pelottaa jo valmiiksi. Mua niin pelottaa jo valmiiksi. Ja tosiaan inhottavasti, jos me vaan pudotaan tonne keskelle mäiskettä. No god. Tästä ei tule hyvää. Ja mun nenä on tukossa. Oh god, ei tänne päin. Tää on viimeinen suunta, minne ollaan menossa. Tänne. Ei, nyt on mahtava suunta. Tää näyttää paljon lupaavammalta. Okei. Elikkä. Me ollaan saatu vähän edistystä. Kyllä, pientä edistystä. Vähän silti vielä pelottaa nää kaikki creepereitä sun muiden mölöjen määrä, mitä täällä on. Oh god. Jaa, se on joku korppi ulkona. Miks mä kuulen sehän toiset suuntaan? Onks mä tullut hulluks? Ei mun takaa voi olla eläimiä. Mä oon selkä seinää vasten. Sitten mä kuulen mun takaan tää ääniä. Oh god. Mua pelottaa. Mä oon tullut hulluks. Näin. Jep. Ja sitten seuraavaksi tehdään herra skeleton. Jos me ei sulle tehdä mitään pahaa, olisiko tiili? Oh fuck, sä haluat meille pahaa. Oh god, herra skeleton. Jos me voitais sopia tämä herra skeleton. Fuck sake. Musta tuntuu, että täällä ei kukaan oikein halu sopia meikäläisen kanssa näitä asioita. Tai aina voi yrittää sopia miekan kanssa. Koska miekka... Fuck! Kuumotus! Okei, mua pelottaa. Oh god.